on aika sateinen ilma. Kävin viemästä just pari kirjettä postilaatikkoon ja kävin pankkiautomaatilta hakemassa vuokrarahat. Ja meniks mä nyt jotenkin pitkäks tässä vai mitä? Eiku ihan oikein mä menin. Mä yleensä en aja tätä kautta. Täällä on ihan vitun sateinen keli. Nytkö se meinaa sit sataa? Missään ei näy ketään. Mennään tänne. Joku auto siinä kyllä oli. Saatana, pitää laittaa lämpöä pois, kun ikkuna oli niin helvetin huurussa, että... Sitten mä huomasin tämmösen jutun, että toi saatanan tupakan synttäri juttu on aina virroissa. Eli se täytyy aina muistaa ottaa pois päältä. Mä jossain kohtaa laitan sen. Missähän se nyt sitten enää on? Vittu, mulla on niin huono muisti, että voi perkele, se on kyllä ihan oikeesti. Mä oon dementia-osastolla kohta. Mä varmaan tulee kohta ilmoitus vittu jossain poliisiradiossa, että oletteko nähneet tällaista, lähti vittu lätkimään jostain suljetulta. Oho. Ei vaan, siis kyllä mä muistan saatana, mutta vittu mä oon ihan oikeesti, mä oon helvetin hajamielinen. Saatan unohtaa. Tänään, onneksi toi sossu toimii saatana sähköpostilla. En mä muistais vittu muuten noita kirjelmiä vielä, ellei mä niitä saatana laittais skanneriin ja eteenpäin. Terveyskeskus lääkärimaksu vaan piti sinne laittaa. Muuten ihan oikeesti ei saatana tulisi noitten asioitten hoitamisesta vittu tuokaan. Tai tulis, mutta ne aina myöhästyis ja sit tulis niitä viivekorkoja ja sun. Se on vähän väärin mun mielestä, että viivekorkoja vittu tulee, jos ihan hajamielisyyksissään tekee. Sitten jos ei tarkoituksena hoida, niin sitten. Tää systeemi ei huomioi kyllä ollenkaan niinku sellaisia vähän niinku poikkeavia. Ja sen takia mua ei niinku paskaakaan kiinnosta tää systeemi. Mä en tiedä, siellä tavalla kiinnostaa, ettei saatana toisille ihmisille nyt mitään ihan sattunut paskaa heittele, mutta siis kyllä nämä yhteiskunnan velvoitteet oikeasti nämä on sellaisia, kun ne... Tää vaan niinku ruoskii vähempi osasia. Niin se vaan menee. Niin se vaan menee. Ei voi mitään. Oho. Aika sateista on. Tässä tuli muuten 1,5 vuotta täyteen, kun mä oon asustellut täällä. Se on oikeesti aika pitkä aika, mutta vittu, mulla on vielä tavarat saatana ihan vitun sekas. Mikä siinä on jäänyt oksa? Tavarat on ihan saatanan sekaisin vielä. On ne nyt parempaa suuntaa totta kai menossa, mutta. Vai mitä, Rontti? Tavarat on ihan sekaisin. Sunkin ruokakuppi hävisi saatana. Piti hakea silloin muutossa, niin vittu uusi ruokakuppi. Nyt se sit löytyi viime viikolla. Se oli alakerran studion alimmaisen kaapin alla. Taajuuslaskuri on vieläkin hukassa, saatana. Olis kiva se taajuuslaskuri jostain löytää. Taajuuslaskuri. Sitten mä rupesin etsimään tossa langattomia mikrofoneja äsken. Mä tiedän, että mulla on niitä 4 kappaletta. Mä oon löytänyt niitä vasta 3. Olisi kiva löytää se 4. kiinnostaa, saatana. Niitä nimittäin tuossa elokuussa tarvitaan. No just niitä, mitä sieltä tuli sieltä Lahden keskustasta, mitkä testattiin, että ne kantaa sen 150-200 metriä vapaastilas heittämällä. Se on se mun mielestä se olennaisuus tuossa kohtaa.
se on olennaisuus tossa kohtaa. Milläköhän saisi tehtyä langattoman kameran, mikä kantaisi sen 100 metriä? Mielellään laillinen viritys. Koska nuo laittomat nyt on aina vähän tuolla tollasissa tietynlaisissa tilanteissa, niin ne ei välttämättä ole se mitenkään hyvä juttu. Otetaan kyllä valot pois, ettei mene akkua saatana. Kun tässä on käynyt nyt sellainen juttu, että toi vitun tupakan sytkäri tossa perkele vielä sähköä. Ei ollut kyllä mitään ongelmia saada tätä käyntiin, että milloin mä oon viimeksi tällä autolla ajanut? Mä en oo keskiviikon jälkeen muuten tällä autolla ajanut. Silloin kun mä tulin, mä just vasta otin antenninkin tosta pois ja toi antenni on vielä tossa ja tälleen, niin se on vielä tossa, mutta mä en oo siis tyhjentänyt tätä vielä täysin. Täällä on enää kyllä tällaista saatana antenni palaa vaan enää, että ei sen kummosempaa, mutta tällaista se on. Letunpaisto kesällä, saatana. Siinähän nyt käy silleen, että mä joudun laittamaan vielä muutaman modulaattorin tänne saatanan taloon. Ei tuu muuten mitään. Mä vaan mietin, että minneköhän sen laittas. Alas, ylös vai vittu minne? Kun tarttis tosta yksi saatanan taivaskanava saada näkymään. Mutta juu, verkkonaruakin pitää muuten nostaa sellainen, tarttis varmaan parisataa, ei vittu, se oli ylipitkä veto, 100 metriä. Tai sit pitää laittaa kytkintä väliin. 100 metriä, sekin on kyllä jo aika paljon, kun ajattelee. Tässä alkaa kuulkaas kohta sitten vittu tekniikan testailut, saatana. Täytyy vaan jotain virtaa jostain keksiä. Vittu, kun olisi sitä perkeleen terveellistä ruokaa, niin se olisi. Pitäisi nuo hiilarit jättää kokonaan pois. Ja mä en sitten jaksa kuunnella sit nassutusta, miten jotkut saatana sanoo, että olisi varaa, kun jättää monta juttua pois. No, vittu, kun nää nyt ei tiedä sitä tilannetta, että olisi vielä muuten vähemmän varaa, jos ei olisi autoa. Se on ihan faktatieto. Se, että miten se yhtälö toimii, niin sitä mä en rupea tässä perkele teille kertomaan. Enkä varsinkaan näille, ketkä siellä laukoo päätä, mutta semmoista. Mut joo, ihan kuin olisi vähän tauonnut toi sade tossa. Lähetään Rotti pissille. Tulisiko pissi? Sitten lähdetään ylös ihmettelee. Vai mitä? Rontti. Häh? Mennäänkö tekee pissi? Mennään pissille. Näihin kuviin. Siinä menee muuten vittu ihan uusia autoja. Siinäkin menee 10, no en tiedä 10, vaan 6 laudullista ennen kuin sain kameran esiin. En tiedä minne ovat saatana autot menossa, mutta ihan vitosti niitä oli ja kaikki oli uusia. Mä rupesin just lueskelemaan tossa saatana tekstiä alhaisesta verensokerista, niin se on juurikin hikoilua myöskin havaittavissa siellä. Syödään vähän sokeria. Meinaan äsken katoin mittarilla, niin saatana se oli jossain saatana 4,5 kulmilla. Ja mä oon syönyt ihan oikein. Vittu, mikähän tässä oikein? Mä en näe mitään muuta kuin toi. Nyt tässä olisi oikeasti jollekin tutkimuksen paikka. Stressi, mikä? Mä vedän tätä lahjoituskarkkia täällä. Tässä on sokeria varmaan ihan perkeleesti, en tiedä. Ainoa ero, mitä nyt on tapahtunut,
on se, että mä oon alkanut vetää noita vitun sanoreita. Että onks nyt syytä sitten vähentää sitten taas noita lääkkeitä. Mut se, että mullekin koko aika sanotaan, että mun pitäisi ruveta mittailemaan ja sit merkkailemaan ylös. Aivan muista niitä merkkailla. En mä tiedä, missä ne vihko menee. Mut kello on melkein 7 kohta. Et. Kyllä se ihmisen oikeasti toi hyvinvointi on niin monesta asiasta kiinni. Se pelkästään se ruokavalio ei ole siellä se saatana juttu. Siellä on stressiä ja pettymyksiä ja kaikkea tällaista, mitkä varmasti vaikuttaa. Piti laittaa tota... Niin mullahan on nyt killunut 2 kuukautta, niin tuolla jossain perkeleen 10 ja 20 välillä noin saatana sokerit, ja nyt ne on noin alhaalla. Ei ne vieläkään normaalissa ole, mutta ei nyt saa laskea ihan niin alas. Siitä ei ole sitten taas pitkä matka tonne. Siitä ei taas ole pitkä matka sitten tajuttomuuteen, ja se on sitten oikeasti sellainen homma, että siitä ei itse toivuta. Ei jumalauta, onko sellainen kasvainkin olemassa, mikä tuottaa insuliinia? Täytyy sanoa, että mitä enemmän tuota lääketiedettä lueskelee, niin suuresti pitää ihmetellä, että yksikään vitu ihminen on hengissä. Mutta ei muuta kuin hyvää yötä hei kaikille. Mikä päivä tänään muuten on? Tänään on näköjään tiistai. Tässä näkee, kuinka tärkeää on tällaiselle eläkeläiselle toi tietokone ja sosiaalinen network. Ei tiedä vittu päivää, jos ei ole tietokone enää. Kyllä. Ei muuta kuin herran siunausta kaikille. Morjesta.